Μωρέ, μπήκω μπίσκιτς. Καλά πόγκο, καλά και το σαλάτι. Ούμινε. Μα αντίγετηλε. Νίση Αλεξάνδρα Κάρδημουμα Ιωσεφίνα Ολίβια Βίκτορια Κυριολόγη Κόλμας. Ensiksi kolme kerrosta vaseliinia, sitten mä rasvaan itteni ranskun syljällä, sitten mä kiiriskelen mudassa ja annan 30 minuuttia kuivua ja sitten pieni kerros kalamaksaöljyä. No, itse asiassa. Mä en ole koskaan nähnyt mun vanhempia, mut siis mä oon niinkö pitänyt itsestäni huolta, ihan niinkö every day, ja sitten no, mä oon kuullut jotain, että mun iska oli alkoholisti ja mun äiti oli taukotassia. Kaikki on kateellisia mulle. No, ala-asteella mua sanottiin pottapääks, mut mä en kyllä ymmärrä minkä takia. Ja nyt me mennään rolli kyllä! Me pitää löytää ne röllit! Ja tapan ne, jos ne ei löydetä niitä! Nissi! Jätäkää mun pois! Nissi! Tää ei oo mikään röllikylä! Petkutusta! Jätäkää sisään! Seikkailullista on! Ainoa täällä seikkailullista on nää vuoristorina äänet! Täällä ei oo mitään! Voi, onks tää hylätty? Täällä on oikeita röllejä! Onks tää olevina joku röllimetsä? Mä en... Ainoa rölli mikä täällä on se, että... Tää on rölli! Ei kun... Mitä? Nissi is confused! Tää on huonoin! Huono rölli kyllä, missä mä oon ikinä. Kaunis. Ja no, siinä se oli. Mä en edelleenkään tiedä. Mut on mulla kuulemma yksi peli. Hauki varmaan söis mut, joten kuha. No en minä tiedä! No, kermut yritettiin pistää sardinipurkkiin, mut sitten ajattelinkin, että mä en oo sardini, vaan kirjolohi. Miksi ne tee kirjolohista? En mä tiedä. Varmaan punainen. Suomessa. No, sanotaanko näin, että... Kapas! No miltä näyttää? Nasse. En. Apua, olen kala. No okei, ensimmäisenä. Tässä on mun boyfriend, Kato Jyrä. Se on tosi miehekäs ja... Ja hi. Pois kamerasta! Seuraavaksi on mun ex-boyfriend. Sen nimi on Kalle Kampela. Se on myös lauloja, mutta mä en ole koskaan kuullut mitään se kappaleita. Se on mun hyvä kaveri kai. Säättävä jätkä kukka. Se yrittää koko ajan haikailla mun perään, mutta ei ole oikein mun maku. Kaapo! Siis kuka ihme Kaapo? Siis mitä sä teet?
Tää on kyllä mun kaverit. Mä usein otankaan joka päivä, mutta mä muistatte nimiä. Kuka sä oot? Pipsa! Oikeesti! Tästä lähti sun mio Pinksu. Ja sillä on jotain juttua jonkun hevosen kanssa, mutta eipä sitä sen enempää. Siinä oli mun kaverit. Mitä sä tuolla meinaat? Siis eiks nykyään kalat enää saa olla karkipussissa? No, en mä nyt vielä naimisissa oo, mutta sä nähdä mitä tää veijari keksii. Mun aivot ei riitä tähän! Mä en tiiä. Mikä kysymys toi oli? Pitääkö sitä olla vaikka? And